Tänään me ollaan kaapelitehtaan treenikämpällä harjoittelemassa uusia biisejä. Seuraavana kuullaan kappale Taiteilija. No Klaus, hei. Sulla on aikamoista hommaa täällä vahtii. Eikö tää on upea paikka, kuulkaa kerta. Raivakkait. Ja... Tässä on Klausksen kaveri, mutta tässä on jäänyt edellä pelkkä pää. Ota, nyt tuli vaan tissi. Kuvataas tätä Miraakin täällä. Aha, joo. Ja tuolla oli tää Klausi, mutta täällä on Mikko ja Mikon uusi tyrkkari. Kerroksä tosta jotain? Basso, hei. Hetkinen, yksi asia kerrallaan. Mikolla on uusi tatska ja uusi tukka. Mikko helvetin komea jätkä. Oi jumalauta. Sitten tuolla on Juho. Juholla on uusi basso. Ei nyt ollut joulu. Mitä on tapahtunut? Näytä toi juliste. Bleak, eli Bleak. Mä kirjoitin eilen meidän päiväkirja, että täällä, eilen täällä koko ajan ramppas noit Bleakin komeet poikii. Niin. Ei haitannu. Tuolla on TikTokin tytöissä tuonne maalaus. Hekin treenaa täällä silloin, kun he treenaa. Nyt he ei treenaa, kun he on jo treenannut heidän edellisen levin biisit. Mut silloin, kun ne ei ollut vielä treenannut niitä, ne treenas täällä. Rumpu. Yeah. Vanha rumpu. Tässä on virvelirumpu. Näin. Tuossa on haitsu. Tuolla on basari. En osaa taaskaan sammuttaa. Eikö meidän luksusta täällä? Tila, tanssahda tossa hetkinen, niin näkee miten paljon täällä on tilaa. Eikö mä heikko tää viipro... Mä en tiedä, pitäisikö se... Miten se Juha tehdään se tehon pienennys? Hei. Mitä? Nyt mä olisin vaikka sit kolmosta tehosta pois. Täällä on myöskin baaka. Tuu kattoo. Ja toimii. Voiko mä sen päälle? En mä tommosia tuu. Mulla on paljon vaatteita. Niin. Mä en saa siitä niin optimaalista saudiko tästä. Sen takia, kun se on niin pitun tehokas. En mä tiedä. Mä näis taiteilija. Pistä täältä mennä stoppiin. Ja. Heippa. Moro.